No niin. Tässä sanottiinkin ihastuttavasti innostaminen ja inspirointi, niin jotenkin on niin mageet, että on tällainen niin hanke ja tämmöinen jengi, koska te olette niitä hyvin harvoja, jotka kehittää tätä alaa ja vie sitä eteenpäin. Aika moni keskittyy pyörittämään projekteja ja paine on kova ja kustannusraami ja aikatauluraami ja niin edelleen. Mutta hyvä, että alaa kehitetään. Ala voi kehittää softan kautta niin edelleen, mutta ehkä itse tikkaan tällaista alkuviisauslähtökohtaisesti, että miten saataisiin niin kuin kyselemällä niitä kokemuksia kaavittua niin kuin projektien ja prosessien avuksi. Sinun egyptiläinen oli tuskastuttava kirja lukee, mutta siinä lääkäri niin kuin koko elämänsä kantapään kautta niin kuin opetteli näitä asioita, eikä paljon kysellyt, ja siinä sitten meni vanhempien rahat huoriin ja kaikkea muuta typerää tapahtui. Eli kyselykulttuuria voisi niin kuin ajatella tällaisena työkaluna yhtä lailla kuin meidän niin kuin ohjelmistoja. Toinen tapa on sitten ehdottelukulttuuri. Eli vaaralliset ideat, Al Freen kannattaa lukasta tämmöinen kirja. Eli tämä ala ei nyt oikein huau sitä, että nytpä ehdotellaan kaikkea, joka vie niin kuin juttuja eteenpäin. Ennemminkin pelätään ideoida, vältetään riskejä. Riskien välttäminen on toki tärkeää, en väheksy sitä, mutta jos ei edes uskalla ottaa eri graafikkoa, niin sitten joskus voidaan mennä liian pitkälle. Ja vanhaan hyvään aikaan jotenkin niin kun kaikki oli paljon helpompaa ja yksikin tyyppi pystyi handlaamaan tosi paljon näitä niin kun juttuja. Nykyään kun nämä meidän hankkeet on niin hirveän kompleksisia ja sitten on näitä softajuttuja, niin tuntuu, että on välillä vähän niin kun itseisarvo. Ja semmoinen niin kuin löydös tässä, kun on 25 vuotta puuhannut tällä alalla arkkitehtinä, kehitysjohtajana, whatever, niin aika lailla kaikki niin kuin keskittyy tähän projektiin, uniikin projektin niin kuin tietovirtojen hallintaan. Lähdetään aina uniikisti suunnittelemaan ja lopputulos on aika lailla sitten loppukuluttajalle se sama. Sama onko toimisto vai onko sairaala vai onko asunto. Eli uniikilla tavalla niin kuin sitä samaa, niin sitten siinä joku ajatustapa vähän niin kuin häiritsee. Ja itse on hurahtanut massakustomointiin, modulaarisuuteen, ja sillä saa niin kuin kaiken tehtyä malliin 100 kertaa nopeammin, ilman että käyttää edes niin kuin tietokonetta. Että vähän niin kuin copy-paste-filosofia, tuttu Kiinasta. Ja moni mulle on sanonut, että Tero, ehkä toi toimii niin kuin siellä sun Mäntsälässä, että ne sun fucking pellolle voi tehdä. Niin otin Mäntsälän, rakkaan Mäntsänän esimerkiksi. Se onkin totta, että siellä eräänä vuonna Yytti ja Hartella teki omaa RS-kohdetta. Ja siinä on eronneella farmarilla sit mieletön niin kuin valikoima, mistä valita tätä tavaraa. Ja eikä siinä vielä kaikki. Muutkin on keksinyt tämän niin kuin kaavan, että vau, kaksi, mutta aina se tehdään niin kuin uniikisti. Vaikka olisi sama konserni, niin aluejohtaja Turussa, aluejohtaja Tampereella ei todellakaan kilauttele toisille, vaan tekevät ne samat virheet ja samat löydökset aina sen oman organisaation kanssa. No se on ihan fine, mutta sitten niin kuin tuottavuushan meillä on vähän kehnohkoa. Ja aika lailla tämä sama kaksio toistuu, sama mikä arkkitehtitoimisto tai sama kuka näitä rakennuttelee, ja onko vuokratalo vai mikä talo on. Meillä on tällaisia möykkyjä, pötkylöitä ja L-muotoisia taloja, sairaalat, koulut, päiväkodit, niin aika lailla samaa tavaraa. Että ainakin olisi kaikki hyvät niin kuin edellytykset vähän niin kuin vakioida ihan huoleti. Mutta arkkitehti on niin kuin kaiken pahan alku ja juuri monella tapaa, koska siinähän annetaan hänelle aina niin kuin speksit, että hei, tässä on kaava ja tontti ja nyt tällaista sairaalatilaa tai koulutilaa tai asuntoa ja sieltä alkaa sitten tulee massottelua ja tällaista kaavioa ja niin edelleen. Me ollaan Firassa kovasti työskennelty sen eteen, että arkkitehti ei lähde tällä tavalla liikkeelle, vaan arkkitehdille annetaan niin kuin hormi. Et tässä on mun valmiit lappukuvat, että by the way, tämä nyt tulee tähän niinku yksiöön, että saa sitten niinku arkkia, rakkia, tateja ja kaikki niinku siitä sitten tip-top valmiit suunnitelmat ennen kuin mitään massottelua on edes tehty. No okei, meillä on kymmeniä muitakin tällaisia osioita. Paljastan salaisuuden, porrashuone ja hissi on hyviä vakioinnin ja modulaarisuuden ensi lähtökohtia. Sitten on opittu myös se arkkitehdeistä,
että tämmöinen niin kuin viitesuunnitelma, aika vanha niin kuin kaavassa, viitesuunnitelmathan nykyään on aika niin kuin brassailevia, niin tällä viitesuunnitelmalla kaavamääräyksillä niin arkkitehti oli pläjäyttänyt tämän näköisen talon, vaikka niin kuin tällainenkin olisi niin kuin riittänyt. No okei, sitten laskettiin tarjousta, niin jotenkin tällainen niin kuin perushyvä vuokratalo, niin menin piirtämään tällaisen ikävän niin kuin harjakattoisen tönön. Ja se on niin kuin ihan good enough, eli tällainen good enough-filosofia voisi olla ihan niin kuin hyvä näissä, että ei lähdetä aina niin kuin brassailu edellä. Paljon puhutaan mediassa näistä pulskista ja solakoista taloista, jonka on niin kuin makuasia, missä niin kuin tykkää, mutta joka tapauksessa niin eihän niin kuin meidän katteet valitettavasti kestä sitä, että tehdään näitä pitkiä solakoita taloja, että julkisen toimijan ja median edustajat ja arkkitehdit vois katsoa vähän niin kuin noita tilinpäätöksiä, että miten paljon siellä olisi niin kuin fyrkkaa laittaa johonkin muuhun. Mutta tuossa on suvela 17 metriä, eli tällaista keskipaahtoa. 17 metriä on aika hyvä runkosyvyys. Ja me saatiin Firassa jopa palkinto Espoon niin kuin virastolta, rakennuslupavirastolta tällaisella 17-metrisellä vonkaleella suvelasta. Eli se on ihan hyvä lähtökohta. Ja siinä oli tämmöinen hanke, että me tehtiin avaralle 4 kerrostaloa. Siellä harjoiteltiin tahtituotantoa ja montaa muuta fiksua juttua. Niin tämä itse suunnittelu- ja hankekehitysprosessi on niin malttamaton henkilönä, niin oli tämmöinen niin kuin kellonaikaan liittyvä tahtiaika. Eli tuossa puolilta päivin 12.33 niin mulle lähetettiin kaava ja asuntojakauma. No sitten kello 14.26, eli vähän alta 2 tuntia, niin mulla tuli sitten valmiit suunnitelmat, missä oli arkki, rakki ja tate ja se asuntojakauma ja kaavamääräykset ja muut. Ja siellä nyt on nämä hormit. Meillähän niin näytettiin Firan näistä putkikäppyröistä eilen hyvää esitelmää, niin ei tällaisessa yksiössä kyllä niitä kannakkeet kannata niin kuin hirveän moneen kertaan suunnitella tuonne eteiseen, ettei se eteen sitten paljon muutu, että vakiointi, variointi. No, sitten niin kuin näitä muita niin kuin kategorioita, vaikka niin kuin sairaala. Tässä oli tämmöinen niin kuin espoolainen sairaalahanke arkkitehtikilpailun tuloksena syntynyt, jossa jokainen potilashuone oli sellainen vähän eri tavalla viuhkan muotoinen. Eli siinä sairaalassa kannattaa niin kuin sairastua moneen kertaan, että pääsee nauttimaan kaikki niin kuin viuhkat siellä. Mutta vähän tuppas olemaan niin kuin kallista. Ja siellä on jotain niin kuin ulpukkaa ollut, mutta mun mielestä tämä on niin kuin syöpä. Tämmöinen niin kuin, miltä se niin kuin näyttää. Sopii niin kuin sairaalaankin silleen, jotenkin niin kuin on niin kuin arkkitehtikilpailussa on aina, että se tuottaa niin kuin lisäarvoa täällä samoissa tiloissa. Vuosi sitten Hahtelan huippuasiantuntija, kun mä silti tivasin, että paljonko se lisäarvo on, niin suunnilleen plus 20-30% niin kuin kalliimpi tulee tälleen kilpailun tuloksena kuin mitä ne sote-tarpeet ja ne potilaat ja leikkaajat niin kuin tarvisi ihan niin kuin perushyvää good enough-laatua. Eli arkkitehtikilpailu ja syöpä, siitä saa virkkeen. Ja joka tapauksessa tällaiset lähestymistavat, niin hyvin useasti just joku pyöräyttää tuollaisen niin kuin ulpukkahommeli, ja sitten kun se tulee niin kuin projektille, niin siellä sitten aletaan katsoa niitä detskoja ja osaoptimointia, aliurakoitsija osaoptimoi ja kaikki osaoptimoi. Meiltä puuttuu semmoinen niin kuin kulttuuri, että meillä olisi vähän sellainen leikkivaihe tässä niin kuin alussa, että me mietittäisiin out of the box, että olisiko nyt tuo niin kuin ulpukkasairaala hyvä vai kantsisiko se olla jonkun muunlainen, että otettaisiin siihen niin kuin kustannukset ja hankinta ja modulaarisuus ja muu mukaan. Ja sitten katsottaisiin niin kuin yhteisviritellen, että minkälainen se loppukuvio olisi. Että se ei olisi aina tämmöinen niin kuin inhottava tämä Excel-orientoitunut prosessi. Ja tämä sama käppyrä niin kun mun työuralla niin kun sopii aika moneen tilanteeseen, mitä on tullut niin kun vastaan. Ja Firassa nyt viihtynyt 7 vuotta. Tämä on kuitenkin aika äärimmilleen viritetty innovaatioyhteisö. Jotenkin semmoinen iso löydös tapahtui 2006, joka mullisti mun elämän. AS Custom, siellä on kirjoitusvirhe.
niin opin MIT:ssä, että hei, täällä on niinku autoteollisuus ja niinku ohjelmistoteollisuus ja kaiken maailman tietokoneteollisuudet, että kaikki toimii niinku massakustomointistrategialla, missä viilataan ja hiotaan valmiita osaratkaisuja, joista kootaan sopiva kokonaisuus asiakas edellä. Mulle näytettiin tämmöisiä kuvia ja sitten mä olin, no niinhän onkin, että kyllä nyt 10 eri keittiötyypillä aika monta ratkaisua kerrostaloa tekisi. Ja tämä modulaarinen suunnitteluhan on äärettömän tärkeä avain siihen, että me päästään niin kuin modulaariseen tuotantoon. Mä olen monesti näyttänyt tätä evoluutiota, kun 4000 vuotta sitten, 2000 vuotta sitten ja MIT:ssä 15 vuotta sitten, että voitaisiko niin kuin tehdä tällaisia tate- ja muita niin kuin objekteja tehtaassa. Tehdas on niin kuin paljon loogisempi paikka kaiken maailman robotiikan ja automatiikan hyödyttämiseen kuin se, että olisi tällaisia niin kuin hörhännäköisiä tyyppirobotteja jossain muurailemassa työmaalla. Että teollinen rakentaminen mulle kyllä henkilökohtaisesti merkkaa sitä, että se tehdään niin kuin tehtaassa, jotta voidaan virittää sitä tuotantoa tehdasoppien mukaan, eikä niin kuin työmaalla projekteja ja hienosäätäen. Eli vähän mua vaivaa, tunnustan se, että me mietitään, että miten tälle niin kuin hissi- ja porrastorni nyt kootaan silleen niin kuin nopeammin ja paremmin kaikilla dataflow ja appeja ja muita, kun sen voisi tuoda yhtenä palasena tuohon talon kylkeen. Neapo-aikoina siinä oli semmoinen, että laitetaanpa hissi tuolla jo kaikki sähköt ja muut tehtaas valmiiksi, sitten pakataan, sitten lähdetään ja sitten niin kuin päivässä saadaan hissitys tehtyyn, klik. Ja sitten niin kuin koko size does matter, vaikka ei ole itsellä koko etua, mutta iso on niin kuin hienoa kuitenkin. Ja 7 metrin tavaraa voi niin kuin Suomessa viedä sinne sun tänne. Voi olla toki niin kuin pienempiäkin kappaleita, mutta haluan tuoda tämän niin kuin toisen päin, että voi olla suuriakin kappaleita. Näitä tehdään puusta ja kaikesta nykyään. Joskin kaikki on mennyt konkkaan, mutta niin kuin Neapokin, it happens, kun meillä on vähän huonot nämä bisnesmallit Suomessa, että pitäisi olla tuoteosatoimittaja, myös pääurakoitsija, hankekehittäjä, myyjä, sijoittaja, investori, niin sitten taas vähän loppuu niin kuin kapasiteetti. Neapo olisi oma tarinansa, mutta siinä nyt sitten otettiin tämä hyttimoduulibisnes käyttöön. Ja erityisesti haluan tätä näyttää, niin kuin eilen oli paljon suunnittelua, niin että tällaiset virtuaaliset moduulit, missä on ARC, RAC ja TATE, niin on ihan täysin niin kuin mahdollinen tapa ajatella. Se on se ensimmäinen, että sitten niin kuin voidaan miettiä näitä tuotteita, mitä tehtaalla sitten tehdään. Ja tuodaan paikalleen ja siinä piipin kaverit katsoo Kutalan päiväkodissa Hämeenlinnassa, että nyt loppuu duuni tai siirrynkö tehtaaseen. Eli prefabricated modules, vaikka niin kuin kylppäri modules ja elementti tai noppaparveke, niin siellä on niin kuin virtuaalinen kaksonen, niin näiden pitää olla joka hankkeessa tietysti niitä lähtötietoja sijoittajalla, tilaajalla, rakennuttajalla, projektipäälliköllä, kaikilla, ja nämä kaikki annetaan lähtötietona suunnittelijalle, arkkitehdille, rakkiinssille, tateinssille, muille. Tälleen saadaan ikään kuin vain tätä product-based modular design-kuvio eteenpäin. Ja sieltä voi sitten raahaa niin kuin vaikka kämpän kokoisia kappaleita. Ja softa-firmojen pitäisi kehittää sitä yhteensopivuutta, että Teklalle ei pysty sitten omaa projektiaan kopioimaan seuraavaan osoitteeseen. Ja arkkikädissä jokaisella on omat aloituspohjat, että viivat menee vituralleen, kun siirtää niin kuin vanhaa versioa naapuritoimistoon. Niin kaikki on niin viritetty ja edelleen viritetään palvelemaan sitä uniikkia projektia, vaikka meidän pitäisi päästä niin kuin prosessien kehitykseen. Kimppuun. Ja tuossa niin kuin reklamaatio-osoite ja sitten lisää presiksiä löytyy tuolta www-sivuilta, mutta koska mulla on vielä ihan pieni hetki aikaa, niin mä lopuksi näytän teille, että miten niin kuin 5 minuutissa käytännössä voidaan suunnitella vaikka 50 000 asukkaan saari. Mennään täältä niinkin tieteelliseen ohjelmaan kuin SketchUp. Hormi oli se yksinkertainen. Siinä on niin kuin lappukuvat hormista.
niin se kun on tässä lähtötietona hormin osalta, yksiöt by the way, salaisuus, kaiken voi tehdä 400-200 millisellä hormilla, 8 kerrokseen saakka, kysykää vaikka Tateinssiltä, niin tämmöinen niin kuin vakiointi tietysti auttaa sitä tehdasta ja sen volatiliteettia ja laadunhallintaa, ettei nyt hemmetti joka kerta jotain Elpoa niin kuin uniikisti suunnitella. Mä kuulin, että Elpo-tehtaalla tuolla niin kuin oma suunnittelutiimi aina katsomassa, että mitä arkkitehti on keksinyt nyt venyttää, niin kuin, ja sitten sitä käännetään, kun elkut ei sovi ja jännevälit menee ja kaikkea, mutta me ollaan Firassa niin kuin revitty aika isoja niin kuin säästöjä sille, että me voidaan sarjatuotantoa niin betonielementtitoimittajalle niin kuin toimittaa. No sitten on hienoja hyviä appia, että are you ready, I'm coming, se mestavalmis, se on tärkeä. Ja siellä data flow koko ajan, alhaavattua ne muistuttelee näistä taggeista. Toi hormiesimerkki oli yksi esimerkki, mitä niinku suunnittelussa tapahtuu. Toinen asia, mitä suunnittelussa jo valitaan, on, että minkälainen niinku lohkojako tehdään, voidaanko isoa kerrostaloa tehdä tällä lailla tahtiina kahdessa osassa. Ja sittenhän Fira on virittänyt sitä, että tehdään sitten vielä tätä kiertoa täällä niin kuin pienempijakoisesti ja sillä niin kuin näyttäisi olevan merkitystä, kuinka hyvin laadukkaasti ja nopeasti tuossa hommassa onnistutaan. Mutta tässä logiikassa niin tämä uppoo sinne rakennesuunnitteluun saakka, että kun meillä on tiettyjä vakioituja juttuja, niin arkkitehdistä tulee vähän niin kuin rakennesuunnittelijan puhtaaksi piirtäjä ja etenkin nimekkäät kollegoit, se inspiroi hurjan paljon. Mutta joka tapauksessa niin ei tällaisiin niin kuin perusratkaisuihin, mitä monessa jutussa niin kuin löytyy, niin kannata välttämättä aina uudelleen ja uudelleen niin kuin sillä teklalla sitten vääntää näitä samoja objekteja. Ja by the way, välipohjat ja muut on hyvin niin kuin muuttumattomat, vaikka onkin niin kuin eri osoite samanlaisella projektilla. Eli yhtä lailla kun unelmana on, että liitetään valmiita osasia työmaalla, että työmaasta tuleekin tällainen installation platform, niin yhtä laillahan se voidaan tehdä tässä suunnitteluvaiheessa. Ja totta kai pitää olla vain niin kuin satoja toistuvia osasia, että tämä niin kuin pelittää luontevasti. Ja tietystihän suunnittelutiimit pitää näissä olla mukana, mutta ei kukaan niin kuin kiellä antamasta vähän niin kuin kättä pidempää sille suunnittelutiimille. Ja sitten jos on niin kuin joku uniikki juttu, niin siellä sitten pääsuunnittelija voi vaikka 80% ottaa valmiista ratkaisuista ja sitten jonkun kohdan niin kuin hieno säätää, mitä vaikka kaavoittaja vaatii. Ei sen kummempaa, ei tarvitse kaikkea saada kopioitua. Mutta tässä niin kun lopuksi on tällainen niin kun sveitsiläisen kellon ikään kuin ajatus. Täällä on tällaisia niin kun rattaita, niin kuin keittiökomponentit. Eihän projektissa keittiökomponentteja suunnitella uniikisti, niin mä en ymmärrä, että miksi nämä elkut sit pitää suunnitella uniikisti, vaikka ne on projektista toiseen niin kuin saman mittaisia ja sama geometria ja sama kantavuus ja sama. IV-konehuoneet osataan tehdä moduulina. Tässä on niin kuin sellainen kulttuurimuutos se ydinasia. Et kun meillä on nämä kaikki niinku viritetty tänne ja sitten niinku voidaan miettiä kaikki niinku toleranssit ja muut silleen, että jos joku nyt sattuu olemaan vähän salmiakki, niin ei sitten tarvitse minnekään konkretia niinku laittaa, vaan soittaa sinne lujalle, että mitä ihmettää, että tässä on niinku monta projektia, missä on niinku nämä hormit, että voitteko niinku tehdä suorakaiteita. Ja tässähän niin kuin se juttu on, että tämä toimii, niin asiakkaalle sama, onko ne niin kuin lääkäreitä tilaajana vai ryhmärakennuttajia vai tällaisia investoreja, niin pointti on, että heille nyt ensisijaisesti tarjotaan juuri näitä modulaarisia ratkaisuja, mitkä on jo valmiiksi laskettu ja suunniteltu ja hiottu ja liinattu ja whatever, että löytyisikö niin kuin sieltä sopivaa. Ja yllätys on, että tuppaa niin kuin löytymään aika lailla. Ja sitten sama, että minkälainen se niinku laatutaso on, niin Mr. Bondkin siellä joutuu niinku sitten pyörimään tässä. Aho-Jussin kanssa, kun ollaan tuolla maailmalla näytetty, niin hän haluaa olla kanssa siellä pyörimässä mukana.
toinen meistä samaistuu toiseen ja toinen toiseen. Mutta joka tapauksessa niin pointti, miten tämä kaikki niin kun auttaa nyt sit työmaata, on tietysti se, että kun täällä on niin kun huolellisesti mietitty osasia, kuinka toleranssit kaikki asiat niin kun loksahtaa kohdalleen, asiakkaat on valinnut niitä, niin sveitsiläisen kellon tällainen dataflow-kanki nousee täältä kolmannelle tasolle, mikä on tietysti niin tärkein, eli työmaa. Meillä erittäin tarkka Jari Pulkkinen sanoi, että tänne pitää laittaa aidat ympärille, niin mä sitten lisäsin aidat, että nämä tyypit ei tippuile täältä. Mutta tämähän kaikki niin kuin nyt auttaa erityisesti sitä, että meillä nyt on se kaikki tarvittava data, millä saadaan hanskattua se rakennus pystyyn. Ja me voidaan suunnitella niitä aikatauluja ihan minuutin tarkkuudella. Ja ne suunnitelmat löytyy täältä. Mä oon siis kuullut projektin jälkeen, että niin kuin elkkuja suunnitellaan, kun ikään kuin ekan kerroksen elkkuja jo asennellaan, niin onhan siinä pieni sellainen mahis just, että suunnitteluskin sattuu jotain virhettä. No tällaisessa logiikassa ei satu. Ja sitten kun zoomaanutaan niin kuin ylöspäin tästä, niin lupasin näyttää vielä vilaukselta sen, että miten saari 50 000 henkeä, niin tällä logiikalla, mitä friendilleni Westerbakalle suunnittelin, niin meillähän on tällainen kylppärimoduuli täällä kaikkine kannakkeineen. Ja lähtökohtana näissä pytingeissä, jota on sitten säädelty ja venytelty, niin siis yksi sunnuntai, 10 tuntia alkkarisiltaan flowssa piirtelin huvikseni tämmöistä kukkaissaarta. Mulla oli ensin sellainen heittotähden muotoinen, mutta aasialaiset tykkäsivät, että se on niin kuin liian violent. Ja sitten täällä on niin kuin kaikki ihku- ympäristöpsykologisiakin aiheita, että on niin kuin tällainen pala Venetsiaa, siellä on baarin vieressä ja siellä voi flaneerata. Tämä on niin kuin Kissopol Townscape, pussailu, on kivaa. Ja sitten täällä on niin kuin Petterille vähän tehokkuutta, jos aasialaiset tänne tulee niin kuin isommin. Ja sitten on kävelykatuja ja kaikkea muuta tällaista. Ja täällä on nyt sitten arkit, rakit ja tatet ja sitä mä ottan vähän bill of quantities sitten kaikki muut nyt sitten tässä kukkasessa tehty. Näin. Kiitos.